Moi, mä oon Maija. Ja mä oon Ella. Ja me ollaan ihan solmussa. Tänään meillä on vieras. Haluatko sä esitellä itsesi? Moi, mä oon Santtu. Kerro jotain Ja muutakin. Mä en oo solmussa, Okay. mutta mä oon Santtu. Onko sun solmut auki? No, pikkuhiljaa. Eli hitaasti, sä oot mutta vähän varmasti. solmussa. Niin, vähän kyllä solmussa. Okay. Välillä ne aukeaa, välillä menee kiinni. Okei. Okay. Tiluli-luli. Okei. Haluatko sä Hyvä. kertoa jotain niin itsestäsi? Mitä sä teet? joku ei Kuka sä tiedä. oot? Mikä sun ikä on? Missä sä asut? Okei. Mä oon Santeri. Mä teen YouTube-videoita. Ja se on mun unelma-ammatti. Mä vieläkin sanon, että musta tulee isona tubettaja. Ja mä oon menossa sitä kohti. Mä asun Tampereella. Ja oon 27. Mä olin varma, että sä sanoit jotain, että on 20. Koska musta tuntuu, että sä Niin. aina valehtelet. Niin. Mä oon sanonut sitä, kun mulla on ollut ikäkriisi, mutta enää mulla ei ole ikäkriisi. Niin mä voin sanoa mun Miten sä pääsit siitä pois? elämä opettaa ajan kanssa. Hyvä. Ehkä, ja se on ehkä, turha. ehkä tärkeä oli se, että mä hyväksyin, että mä oon aikuinen. Okay. Hyvä vastaus. Mm. Tänään meillä on aiheena burnout ja työuupumus. Uhu. Ja vähän mitä tulee mieleen. Ja. Eli ei haittaa, jos keskustelu lähtee jonnekin ihan random suuntaan. Se on. Santeri olisi halunnut puhua jääkiekosta ja Ryan Trahanista ja mitä olikaan. Mä ehdotin hyviä aiheita. Mut ehkä ei tällä kertaa. Okei. Tai no voidaan me vähän sivuta, jos on pakko, mutta Hyvä. Jos ne liittyy aiheeseen. Mä saan aasinsiltana tuotua nämä asiat esille kuitenkin. katsotaan sitten, missä kohtaa ne tulee. Ja. Mutta me voidaan aloittaa sillä, että mitä kuuluu? Eikä saa sanoa hyvää, vaan pitää niinku kertoa Paitsi enemmän. jos oikeasti kuuluu vaan hyvää, kyllä saa sanoa Mm. hyvää. Mut mä... Joo, no niin, kerro vaan. Ja. Kerro mitä sulla No. kuuluu. Hirveästi kiirettä. Ja no rehellisesti yritän tehdä kaikkeni, että en mene burnouttiin uudestaan. Mm. Nyt on niin kovasti ollut hommaa, että mä yritän vaan, mun ainut suunnitelma tällä hetkellä on tyhjentää kalenteria. Että nyt on ollut aika haipakkaa. Mm. Niin. Kuuluu. Mm-hmm. Vähän liian kovaakin. Ja. Okei. Okay. Entä, kerro säkin Maija, mitä sulla kuuluu. No, mä oon edelleen työtön. Mulla on... Et saa kauan välttämättä. No, saa nähdä. Mulla on yksi työhaastattelu ja yksi toinen juttu. Mut katsotaan. Mut mulla on ollut niinku arkisin tosi tylsää. Tai silleen, että kun oikeesti kaikki mun kaverit Turussa on semmosissa normaaleissa päivätöissä ja sit mä hengaan vaan kotoa ja sit mä yritän täyttää mun päiviä jollain ja sitten no mä onnistun siihen aika hyvin, mut välillä vaan menee hermo. Mutta semmoista. Mutta toi on edelleen myös hyvä tilanne. Niin. Niin. Tää on ehkä uusi juttu, että mä oon tajunnut, että mä koen tosi paljon niinku syyllisyyttä siitä, että jos mä en tee mitään. Tai niinku, että koska kaikki muut tekee jotain, niinku, että on töissä tai jotain, niin sit se, että jos mä esimerkiksi pidän vaan hitaan aamun tai jotain, niin sit mulla tulee silleen, miksi mä tein noin, vaikka mulla ei oikeasti oo edes mitään tekemistä. Tai silleen mitään, mitä mun pitäisi tehdä, mutta silti mulla tulee huono omatunto siitä. Ymmärrän. Mm. Tossa on paljon opettelemista tonka. Niin Juu. on. Ja toi on hyvä juttu tajuta myös. Niin. Joo, mä tajusin sen nyt, niin nyt mä yritän niinku tavallaan olla potematta syyllisyyttä ja niinku, Mm. itsemyötätuntoa harjoittaa. Toi on hyvä. Toi on hyvä. Entäs sinä? Mulla kuuluu aika samaa kuin Santerille. Eli haipakkaa pahan kerran. Teen kaikkeni, etten me pala loppuun. Puhutaan siitä. Niin, Niin. siitä puheen ollen. Niin, joo, kuuluu. Aika sama kuin viimeksi, kun mä kerroin just, että niinku oikeasti pitää tehdä töitä sen eteen, että niinku jaksaa ja ei räjähä tai romaha. Mm. Niin, mut mä luulen, että tän viikon jälkeen helpottaa. Okei, mulla on hyvä asia. Mä saan heti tuolla toi YouTubeen. No No niin, niin. Okei. Mulle tuli mieleen tosta, kun sä sanoit, että sulla on ollut tylsää. Niin mä yritän, että mulla olisi tylsää, tai mä pyrin siihen. Niin tämmönen jenkkitubettaja kuin MyPam, mitä me mä seurataan. rakastan sitä. Joo, se on ihan Se on sika hyvä. hyvä. Niin mä opin siltä semmoisen asian, että se kirjoittaa listalle asioita, mitä se tekisi, tai asioita, mitä se haluaisi tehdä, jos sillä olisi aikaa. Mm. Niin kuin vapaa-aikaa enemmän. Esimerkiksi mulla nyt, mä koen, että mulla ei ole vapaa-aikaa. Niin mä kirjoittaisin, että
Mä halusin lukea kirjaa. Mä haluaisin pelata Fortnitea. Haluatko? Joo, Okei. haluaisin. Mäkin. Joo. Sitten, mitäs muuta mä haluaisin tehdä? Mä halusin vaan niinku olla ja leikkiä kissojen kanssa. Nyt me meinaa edes keritä tekee sitä. Jep, ja musta tuntuu, että sit kun vaan on, niin saa uusia ideoita. Niin. Ja koska niinku säkin teet luovaa juttua, niin sitten silloin kun sulla on vähän niinku tylsää on, milloin sä saat uudet ideat. Jep. Mm. Niin se olisi aika tärkeetä. Mut joo, vähän sama, en muista milloin viimeksi mulla on ollut tylsää. Mm. Tai ei ole ollut mitään. Joo. Ja mä tiedän, että mun pitäisi nyt niinku nauttia siitä, että mulle ei ole mitään. Ja niinku, mut en mä tiedä, se on vaan Mut tosi kyllä mä vaikeet. ymmärrän Niin, tonkin, että silleen, Jep. että tulee toi paine. Ihan kaikki muut tekee, munkin pitää. Mm. Mm. Ja kyllä mulla on toi paine esim. Tuossa YouTubessa, kun mä näen, että muut tekee hirveällä tahdilla videoita, niin sit mun on pitänyt opetella siihen, että ei mun tarvitse tehdä niinku muut. Vaan mä teen niin kuin mä teen. Toi on fakta. Don't be the best, be the only. Okei. Motivation. Vuotes. Mut sen just, että kun mulla on ollut tylsää, niin sit mä oon tehnyt kontsaa somea ja kuvannut YouTube-videoita, koska mulla Maija ei oo- kuvasi just jonkun pimpulan vaatekaappihaulu. Mä Joo. malta odottaa, että mä näen sen. Itse asiassa mä editoin sen ja mun pitää laittaa sitä tänään. Mut joo. Kyllä mulla tulee tommosia tyhmiä ideoita, mut joo. Jatketaan eteenpäin. Okei, Santeri, haluatko sä kertoa sun niinku, mä aina kysytään mielenterveystarinaa, niin haluatko sä kertoa sun mielenterveystarinan, eli varmaan burnout-tarinan, tai mielenterveystarinan? Se voi alkaa mistä sä haluat, että se alkaa. Ihan Sä voit mistä vaan. kertoa meille vaikka sun lapsuudesta, jos sä haluat. Okei. No siis mä koen, että mulla on ihan superhuippulapsuus ja mut on kasvatettu ihan uskomattoman hyvin. Mulla ei nuoruudessa ollut mitään, niinku, mistä mulla olisi tullut mitään traumaa tai mitään. Että mä oon siitä tosi onnellinen. Ja ehkä sen takia, kun mulla ei ikinä ollut mitään silleen huonoa tapahtunut elämässä, mulla on ollut tosi hyvä nuoruus, niin sitten miten mä ajauduin burnouttiin oli ehkä se, että mä koin olevani semmonen, silleen supersankari, että mä voin vaan jatkaa, koska mulla ei ollut ikinä tapahtunut oikein mitään. Niin sitten meidän Nikon kanssa toi meidän YouTube-kanava räjähti joskus 2000, mitähän se olisi ollut, 17 vai 18 vai jotain tuollaista. Niin sit me vaan tehtiin ihan hullusti videoita. Me oltiin samaan aikaan koulussa ja me tehtiin 3 videota viikossa. No sit me lopetettiin koulu, mutta sitten tuli kaikki yhteistyöt ja livekeikat sun muut. Me vaan jatkettiin sitä. Ja mä olin semmoisessa aika horrostilassa, kun me vaan tehtiin. Ja sitten mä en tajunnut sitä. Ja niin. Sitten kyllä mä silleen huomasin, että mä oon väsynyt, mutta mulla oli vaan niin hirveä palo tehdä sitä juttua, että mä en tajunnut sitä. Ja siinä vaiheessa just kun mulla ei ollut ikinä tapahtunut mitään tommosia käänteitä oikein elämässä, niin en mä oikein tajunnut, että olisi mitään muuta kuin vaan jatkaa. Niin sit me vaan jatkettiin ja oltiin supersankareita. Ja sitten mitähän se oli, 2019 loppuvuosi meillä tehtiin taas sikana-videoita, sitten mulla oli semmonen Tubetour-kiertue silloin. Ja meillä oli niinku joka päivä oikeastaan jotain työtä koko ajan. Mut sitten me oltiin menossa Ouluun, no se oli jo 2020 puolta, me oltiin menossa Ouluun keikalle. Mutta sitten ilmoitettiin, että ei, että nyt esiintyminen perutaan, koska korona. Joo, mä muistan tämän Joo. päivän vielä. Joo, ja sitten se niinku pysäytti kokonaan se meidän kiertue, meillä oli ollut ihan sikana keikkoja. Ja sitten tuli semmoinen täysstoppi niinku muutamaksi päiväksi. Ja sitten kun se pysähys tuli ekaa kertaa ton niinku älyttömän työputken jälkeen, niin sit mä jotenkin havahduin siihen, että mä oon ihan loppu. Mä en niinku oikein meinannut päästä ylös edes sängystä. Et mä niinku kirjaimissa musta tuntui, että mä olin niinku vaan jossain ihan horroksessa ja tuntui, että mä en niinku ollut kuka siinä eli, vaan se oli se supersankari Santeri. Joka ei pääse ylös sängystä enää. Jep, niin. Mut sitten just se tajuaminen tuli, että oho. Joo. Ja niinku on itekin huomannut ja vissiin silleen se yleensä meneekin, että sä jaksat niin kauan kunnes sun on pakko pysähtyä ja sit se vaan räjähtää ja sit on väsynyt. Mulla on tosta, jos mä vaan muistan sen, kun me mentiin koronakarkuun sinne mökille. Joo, mäkin Joo. muistan. Mä Missä oli se? Se oli jossain rannalla ja
Sitten me vaan oltiin siellä viikko ja sit Santeri oli ihan kuollut siellä. Joo, Jos sä vaan makasit sen koko viikon. joo. Mut se oli mitä sä kyllä tarvit. Mitä Niin. sä sit teit, kun sä tajusit, että sä et enää jaksa? No, mietin, että pitääkö mun nyt jatkaa silti. Se oli ensimmäinen ajatus, että mitäs tehdään seuraavaksi. Niin. Mut sitten mä tajusin, että nyt ei ehkä tehdä seuraavaksi yhtään mitään. Ja se oli mulle tosi paha, tai tosi iso kolaus itsetunnolle sitten, että mun piti nyt vaan myöntää itselleni, että mä en jaksa. Mut sitten mä myönsin sen ja seuraavaksi mua jännitti, että mitä niinku katsojat sanoo, että mä nyt en teekään. Ja mä jännitin sitä tosi paljon, että mitä ne nyt reagoi. Mut sitten mä tein semmoisen video, että moi, että mä en enää jaksa. Että sori, että tuun sitten takas kun jaksan. Ja mä yllätyin, että miten paljon positiivista palautetta mä sain siitä. Tai että yleisö oli silleen, että ei mitään, että huilin vaan. Ja se yllätti, mutta mä jotenkin mun mielikuva oli, että ne oli silleen, ei, tee lisää videoita. Et voi ottaa levoa. Niin. Mutta se oli iloinen yllätys mulle jotenkin. Niin sit mä koin sen niin kuin, että nyt mä oon ansainnut jotenkin sen levon. Et sit mä Toikin on vähän silleen, Niin. tai nyt kun miettii, Niin. mä ymmärrän ihan täysin ja niinku ajattelen samalla tavalla, Jep. mutta silleen kun miettii, että sä tarvit vähän niinku sen hyväksynnän, että sä saat Sen levätä. luvan, Niin. että okei, sä saat levätä nyt. Joo, ehdottomasti silloin mä koin, että mä tarviin nyt hyväksynnä, että mä saan huilia. Mutta nyt jälkeenpäin mietittynä mä just niinku, tai nykyään kun mä yritän estää, että mulle ei tule uudestaan tuota burnouttia, niin mä annan sen luvan itselleni. Toi on hyvä. Joo. Ja just silleen tällä alalla muutenkin tuntuu, että silleen, jos sä pidät taukoa, niin ne kaikki unohtaa sut tai ei enää Niin. katso sua tai Jep. jotain. Niin sit se Ei on ole vähän enää kuumottavaa. niinku relevant vai? Mm. Mitä oireita sul tuli siitä tai niinku burnoutissa, kun olit? No pahin oli ihan selkeästi se, että mä en niinku halusin olla vaan yksin. Tai mä niinku kokonaan, että mä en pystynyt olemaan ihmisten ilmoilla. Ja mulla niinku pitkään, tai mä olin puoli vuotta kokonaan poissa niinku töistä. Mutta niinku vielä sen jälkeen varmaan 1,5 vuotta mulla oli se, että mä niinku kaikki bileet sun muut, niin mua ahdisti ihan sikana mennä niihin. Niin se oli kyllä pahin, että mä en niinku yhtään pystynyt olemaan ihmisten kanssa. Tai ennen siitä oli saanut ehkä iloa, että hengas kavereiden kanssa, mutta sitten mä en halunnut edes hengata kavereiden kanssa. Jep, ja toi on silleen, sen mäkin huomasin, koska mä tutustuin suhun kuitenkin ennen sitä. Niin. Ja silloin sä olit ihan sellainen sosiaalinen kärpäne. Ja sit yhtäkkiä sä et enää niinku just halunnut Niin. nähdä Jep. ketään. Joo, se oli kyllä mulle kaikista pahin. Ja mitäs muuta? No, ylipäätään vaan se, että vointi niinku, ei vaan jaksanut. Mitä sä sit teit, että sä, tai miten sä pääsit siitä vähän niinku yli, tai miten sä parannuit? Mitä sä teit? No, mä tein asioita, mitä mä tykkään tehdä. Eli liikuin. Ja aloin katsomaan elokuvia ja sarjoja. Toi on hyvä. Mä en ollut ikinä katsonut elokuvia ja sarjoja silleen kunnolla, niin sitten mä aloin katsomaan sarjoja ja nyt mä oon niissä ihan koukussa. Niin. Nyt mä oon elokuvanörtti. Toi on hyvä. Sanottaisiin näin. Mutta joo, mä liikuin tosi paljon. Ja nyt tälleen jälkikäteen mä oon tajunnut, että se ei ollutkaan ehkä hyväksi, että mä liikuin tosi paljon. Koska silloin kun se burnout tuli, niin siitä on kuitenkin 2 vai mä nyt osaan laskea 3 vuotta. Melkein varmaan Niin 3. enhän mä silloin, mä koen, että mä oon kasvanut sitä tosi paljon ja silloin just mä niinku koen sitä, että mä tarviin nyt hyväksynä tällä, että mä huilin. Niin mä oon oppinut siitä sen jälkeen tosi paljon, että mä liikun todella niinku raskasta liikuntaa, niin se ei ollut oikeasti hyväksi, koska burnoutissa on niinku hirveä stressitila jo henkisesti, niin sit mä hain vielä niinku fyysistä stressitilaa, niin se vaan kuormitti mua enemmän. Et nyt jälkikäteen mä oon tajunnut, että hups. Jep, joo, mehän treenattiin Jep. silloin ihan täpä. Varmaan 2 kertaa päivässä crossfittiä, niin se... Niin. Jep. Mut sitä ehkä ei sille ajattele, tai silloin ei ajatellut, että se on periaatteessa myös fyysistä, niin kuin se kuormitus. Niin, ei. Mutta kyllä se kiva oli. Niin, mutta oisit varmaan parantunut ehkä nopeammin, jos ei olisi silleen treenannut 2 kertaa Niin. päivässä just. Jep, mutta nykyään just tänä päivänä, kun mä oon tosi väsynyt, niin mä en ehkä mene repimään salille, vaan menen ehkä rennolle kävelylle. Joo, toi on hyvä. Miten sun, tai että miltä sun arki näytti niinku silloin verrattuna niinku nyt? Miten se eroaa? Toi on hyvä kysymys. Kerro salaisuudet. Tarvii niitä. Niin silloin, kun mulla oli se burnout, vai ennen sitä?
vaikka ennen niinku burnouttia tai se, että Miten sä teet eri tavalla, että nyt sä vältät sen? niin Joo. tavallaan. No silloin meillä ei ollut arkea ollenkaan, tai siis mitään. Meillä ei ollut mitään, me vaan tehtiin sit kun tehtiin, eli koko ajan. Mut nyt eka kertaa ikinä mä oon tehnyt niinku kalenterin. Ja se oli aluksi mulla tosi tarkka se kalenteri, mut sit mä kuitenkin tajusin, että tää ei sovi mulle, että tää on liian tarkka. Että mä oon kuitenkin tämmönen luova tyyppi, että mä en pysty pelkästään kalenterin avulla niinku tuomaan tätä mun luovuutta esille. Että jos nyt kalenterissa lukee, että maanantaina sun on pitää nyt tehdä tää ja tää, niin se ei välttämättä onnistu, jos sillä ei olekaan semmoinen fiilis. Niin mulla on kalenteri, mutta se on vähän silleen suuntaa antava ehkä. Joo. Ja mitenkäs se on muuttunut muuten? No toi kalenteri on helpottanut tosi paljon, mutta nyt kun mä en tee töitä, niin mä oikeesti oon pois sieltä somesta. Että mä en enää hirveästi käytä kyllä somea. Joo. Onko se sulla niinku, tai tuleeko sulla silleen vähän niinku syyllinen oloikin siitä, että sit sä, tai et kun se on kuitenkin sun työ, että sit sä et seuraa sitä niin täböä? No siis ei. Miten sä onnistut? Koska musta tuntuu, että niinku, tai kun musta tuntuu, että mä oon vähentänyt kans somea tosi paljon, niin silleen, voiko mä olla somettaa ilman, että mä seuraan ollenkaan somea? No se vähän riippuu, että mitä sä teet. Niin, no Et tubettaja voi niin. olla. Toki, tai kun mä lähinnä siis en käytä enää TikTokia ja Instagramia, niin TikTokissahan toki pitää olla aaloharilla sille, että tietää mitä trendejä on ja tällä, jos haluaa niitä tehdä. Jep. Mut YouTubessa mä vaan toteutan just omaa luovuuttani, niin ei mun tarvitse tietää mitä muut tekee. Joo. Ton takia mä kyllä rakastan YouTubea, koska siellä Niin. voi oikeasti tehdä ihan mitä vaan. Mut YouTubea mä en oo siis, kun mä sanoin, että mä en oikein käytä enää somea, niin YouTubea mä käytän sitäkin enemmän. Mä oon ihan hirveä YouTube-nertti. Joo. Mä katson koko ajan YouTubea. Mut musta tuntuu, että YouTubesta ei ehkä tuu samalla tavalla niitä vähän niinku paineita tai semmoista turhaa selaamista kuin mitä TikTokista ja Niin. IGstä ja kaikista näistä tulee. Jep, joka se on silleen, se TikTok on niin hirveän nopeita semmoista dopamiinia, koko ajan pitää saada uutta ja uutta, niin Niin. YouTube-video voi kestää vaikka tunni. Mm. Ja siinä on usein tarina. Jep, toi on totta. Entä miten sille sä saat itses pois tekemästä vähän niinku töitä, koska ne ei ikin loppuisi? Tai et niitä sä voit tehdä oikeasti 24/7, koska tällä alalla sä voit koko ajan tehdä uutta ja keksiä Niin. kaikkea uutta. Niin miten sä sit saat itses pois siitä? No ehkä ne on kehittynyt. Mä en oo vielä itekään. Et kyllä mä harjoittelen tota koko ajan. Jep. Et silleen, kyllä ideoita tulee koko ajan. Mut miten sä et niinku tartu kaikkiin ideoihin? Tai ettei sulla ole niinku liikaa kaikkea? No rehellisesti kyllä mä taidan tarttua niihin kaikkiin ideoihin vielä. Joo, okei, ei olla vielä niin pitkällä. Niin, että jos mulle tulee idea, mä kirjoitan sen heti ylös. Totta. Okei. Mut silleen tekemällä asioita, tai niinku mä oon aloittanut ulkoilemaan aika paljon. Niinku se on ehkä uusi asia, että niinku luonnossa, kun vaan kävelee, niin silloin niinku mieli rauhoittuu. Jep. Ja tulee lisää ideoita. Mut se on hyvä merkki, että tulee ideoita. Sitten on pakko sielläkin kirjoittaa ylös. Mut se niinku, tai tuliko sul silloin, kun sä olit pahimmillaan burnoutissa, niin tuliko sul ideoita Ei, ollenkaan? joo, Niin. se on kyllä totta. Ja silloin mä huomaan, että mä voin hyvin, kun mulla tulee ideoita. Jep. Kun silloin kun ihan hirveästi stressissä ja yrittää väkisin keksiä, niin silloin ei tuu niitä ideoita. Ja silloin niitä ei ole myöskään niin kiva tehdä, kun sit Jep. ne on vähän silleen pakotettui. Joo. Mä en tiedä, ollaanko me varsinaisesti kysytty, tai en mä tiedä tuliko se, mut silleen, että miten sä estät sen, että sulla ei tuu burnouttia uudestaan? Joo, no Mitä sä niinku konkreettisesti teet? Joo, niin kuin mulla on, kyllä mä koen, että mä oon oppinut sitä viime kerrasta aika paljon. Mä ehkä opin tunnistamaan itsestäni, että milloin mä oon oikeasti väsynyt. Ja silloin viimeksi mulla ei ollut mitään havainta, että milloin mä oon väsynyt. Esimerkiksi nyt mä koen olevani tosi väsynyt ja mä koen, että mä tarviin huilia ja sitä yritän tehdäkin. Mutta kun se on vaan kun tuo juttu, mitä tekee, niin sitä rakastaa niin paljon, niin se jotenkin se on tosi hankala niin kun ottaa breikkiä. Niin on. Mut silleen nyt konkreettisesti mitä mä teen.
No esim. Tällä viikolla mulla olisi pitänyt kuvata 2 videota. Mm. Mut mä vaan myönsin sen itselle, että mä en jaksa. Niin mä siirsin sen ensi viikolle. Toi on hyvä. Eikä silleen pakota itseään Jep. kuvaamaan. Niin. Jep. Et vähän silleen ehkä mä oon alkanut joustamaan. Ja en vaadi iteltäni liikoja. No ehkä se. No joo, toi itse asiassa. Joo, toi on ehkä konkreettisia asia. Että mä en enää vaadi iteltäni liikoja. Mulla ja Nikolla molemmilla on ollut semmonen, että pakottava tarve olla paras. Mm. Niin nyt mä oon ymmärtänyt sen, että mä riitän sellaisena kuin mä oon. Ja kunhan mä vaan ite nautin siitä, mitä mä teen, niin se on tärkeintä. Joo, toi on tosi tärkeää. Ja toi on just vaikeet, koska silleen haluais koko ajan tehdä ja se on niin sellaista, mistä tykkää. Jep. Ja myös ne asiat, mitä mä tonne somessa teen, niin mä pyrin tekemään nyt ja jatkossa niinku intohimolla. Tai että mä teen semmoisia asioita, mitä mä tykkään tehdä. Et kyllä mä ja Niko ollaan tehty rehellisesti monia videoita, mitä me ollaan vaan tehty sen takia, koska me tiedetään, että me saadaan niillä näyttökertoja. Yep. Niin nyt mä en enää halua tehdä silleen. Että mä teen niitä juttuja, mitä mä oikeasti tykkään tehdä. Joo. Ota oppia. Mut kun mä haluaisin tehdä, mulla on vähän, tai silleen, musta tuntuu, että mulla on niin paljon asioita, mitä mä haluaisin tehdä, mut mä en vaan niinku jotenkin niinku kerkee. Niin, Tai että aika ei riitä. niin. Et vaikka mulla on silleen kaikki ne asiat, mitä mä Jep. haluan tehdä, on intohimo-asioita, mut mun aika ei vaan riitä. Niin. Niin tossa silleen, niistäkin pitää vähän karsia tai siirtää Jep. vähemmällä. Jep. Tai sano ei välillä. Niin. Joo, kyllä mä oon sen tajunnut just, että jotain pitää vähentää, jos haluat jotain lisää. Jep. Mm. Ja Ei voi vaan sulla olla Mm. täyteen ja lisää ja lisää. Niin. Se ei toimi niin. Niin, mutta se on tosi turhauttavaa, koska silleen haluis tehdä ja niinku tuntuu, että pystyis, mutta sit ei pysty kaikkeen. Niin. Joo, ja no siis tuli tosta nyt burnout vielä mieleen. Mä luulin ennen siis, että burnout johtuu siitä, että sä teet liikaa töitä. Mm. Mutta se ei johdu pelkästään siitä. Mä luulin, että se johtuu siitä kans. Ei, siis burnout voi tulla pelkästään siitä, jos sä koet painetta liikaa sun työstä. Ei tarvi edes tehdä paljon töitä, että voi tulla oikeasti burnout. Mm. No sen takia nämä luovat alat pitää koko ajan luoda uutta, niin se on aika henkisesti raskasta. Niin mä koen, että burnout voisi tulla just siitä, että vaan stressaa jotain asiaa niinku, ja se on pitkittyy. Jep. Ja mä luulen, että silleen mä ja Helmikin tällä hetkellä ollaan ehkä väsyneitä myös sen takia, koska meillä on niin paljon stressiä ja paineet. Niin. Että jos olisi muuten vaan ne jutut, niin se ei olisi välttämättä niin paha. Mm. Miltä susta tuntuu nyt, kun on Nikon vuoro olla burnoutissa? No siis silloin kun mä olin burnoutissa, niin Niko tosi hienosti piti yllä meidän kanavaa. Mm. Niin rehellisesti koen vähän painetta, että kun Niko niin hyvin hoiti silloin sen meidän yhteisen Niko ja Santtu-kanavan, niin mä koen silleen, että mun nyt pitää hoitaa tää tehtävä yhtä hyvin. Mm. Mut silleen harmittaa tietenkin, että nyt Nikon vuoro on. Mm. Jep, on se tosi ikävää. Tai ikävää, että molempien pitää kokea se. Niin. Mut sillä just kun mä yritän olla kokematta painetta, koska mä oon ite myös aika ylivireystilassa. Jos mä koen nyt liikaa painetta, niin sitten ollaan samassa veneessä kohta. Kohta on molemmat siellä. Niin mä nyt just jälleen kerran yritän vaan niinku nauttia siitä tekemisestä. Mistä sä huomaat, että sä oot ylivireystilassa? Me oltiin keikalla Oulussa, niin siellä Santtu ja muut pojat puhuu koko ajan, että ne on ylivireystilassa. Niin voiko sä vähän tarkentaa? No ylivireystila. Mitä se tarkoittaa? No mä en nyt osaa suoraan. Tämä on kokemusasiantuntijan mielipide, ei ole mikään Niin. oikea ammattilainen. Joo, mä luin siis jotain kirjaa, missä puhuttiin ylivireystilasta, niin mä opin sen sana. Nyt mä käytän sitä, kun mä oon oppinut uuden sana. Niin ylivireystila, se on niinku mun mielestä semmoinen jatkuva stressitila. Ja siitä mä huomaan itsestäni, että mä oon ylivireystilassa, kun mä koen sitä painetta. Ja mä koen tarvetta tehdä koko ajan. Sama. Jep, se ehkä yksi iso, että kokee just se niin kuin, ehkä Maijakin kun sanoi, että sä koet painetta siitä, että sä et tee mitään. Niin tollanenkin on yksi niin kuin semmoinen asia, että
kokee, että nyt on pakko tehdä. Ja mä luulen myös, että sit kun se pyörä lähtee pyöriin, että sä alat ole liian väsynyt, sä et myöskään halua pysähtyä, koska sit voi tulla vähän silleen se väsymys ja se kaikki hittaa. Niin, mutta joo, ylivireystilaan siihen liittyy paljon varmasti muitakin asioita, esim. Mitä suuttuu helpommin ja ei enää, tai hermostuu helpommin. Ja kyllä mä välillä nyt huomaan, että mä niinku hermostun pienistä asioista, mutta mä yritän pitää ne sisällä niin, että... Jep, joo. Musta tuntuu, että se on aika yleistä tällä hetkellä. Jep. Joo. Sitä mä oon harjoitellut. Miten sä saat itse, että sä pidät sen sun sisällä? Joo, siis en mä tiedä, sekin... I need to know. Siis, mä en tiedä, mutta mä jotenkin, kun mä oon opetellut nyt lukemaan kirjoja, niin mä oon saanut niistä paljon ahaa-elämyksiä. Okay. Ja kun mä välillä hermostun, niin mä sanon typeriä asioita ääneen, jotain Helmille huomaata jostain asiasta. Mutta sitten mä oon jotenkin alkanut miettimään, että miltä siitä toisesta henkilöstä tuntuu, kun mä sanon sen. Sitten mä tajuan, että no, ei se varmaan tykkää siitä, jos mä sen sanon. Tai vaikka mä huomautan jotain, että miksi sä et oo siivonut tosta noin. Ja mä tiedän, että sille tulee huono mieli siitä, niin sit mä vaan silleen otan henkeä ja silleen, okei. Joo, toi on hyvä. Ja tosta on hyvä esimerkki meidän pop-up-viikolla. Meillä oli Turussa pop-up. Niin siellä niinku saman päivän aika. Eka Maija laittaa sen päivän jälkeen illalla viestiä, että anteeksi, että mä ärähtelin koko ajan. Että mä olin varmaan vähän ärsyttävä, että anteeksi. Sitten mä laitan siihen perään, että ajaa, että en huomannut, koska mäkin ärähtelin koko ajan. Että anteeksi. Sitten Helmikin laittaa vielä perään ja anteeksi, että mä olin kans vähän vihainen, että en mäkään huomannut. Niin tosta just huomaa, että kaikilla menee vähän liian kovaa, kun kaikki vaan ärisee ja tai silleen, että murisee. kaikki tai mä olin silleen, että mä niinku, että sori jos näkyy ulospäin, mä yritin pitää sen kaiken sisällä, mutta sori jos se näkyy ulospäin. Sitten kaikki on vaan, sama. En huomannut, koska yritin itse. Tai silleen, että kaikki oli keskittynyt vaan itteensä ja jotta itse pystyy pitämään sen niinku jollain tavalla niinku silleen. Mut ei toikaan kyllä ole hyvä, että sun pitää silleen sisällä, koska sä oot niin väsynyt, että sä muuten äriset. Tai että sille ei pitäisi sen antaa mennä missään kohtaa tuohon pisteeseen asti. Mutta se oli ehkä siinä, meidän vaan, jotta päästiin siitä niinku päivästä silleen, niinku päivä saatiin purkkiin, niin se oli vaan tarpeellista siinä kohtaa. Jep. Tai oli vaan paljon tekemistä. Niin, ja mä ehkä tarkoitin semmoisia tarpeettomia niin kun huomautuksia, mitä ei tarvitse sanoa. Mutta toi on hyvä ajattelutapa, että eka pysähtyä ja miettiä, että mitä muut ajattelee tai millainen olo sillä tulee. Jep. Niin sitten ei ehkä tarvii äristä. No esim. Mulla on pakko sanoa nyt esimerkki. Meidän viimeisin meemitalokeikka Oulussa. Kun me ammuttiin konfettitykkiä yleisöä, tai sä Helmi ammuttu konfettitykin yleisöä, niin sitten siellä niin kuin katorasta roikkuu niin kuin lamppuja. Sitten se niin kuin teepaita lensi suoraan siihen lamppuun ja se lamppu särkyi. Joo, se oli ihan hirveä. Joo, niin just ennen sitä mä olin sanonut, että tähdätkää alaspäin niin, että se ei osu siihen lamppuun. Niin sitten teille tuli, mä näin, siis tietenkin tuli tosi paha mieli teille molemmille. Mulla oli tosi, niinku entinen Santeri olisi heti sanonut, että mähän sanoin. Niin mulla oli ihan, mä pidin sitä sisälläni, koska mä tiesin, että jos mä nyt sanon noin, niin ei se mitään auta siihen tilanteeseen, vaan se enemmän mä vaan lietson sitä. Sitten mä vaan pidin sen sisälläni, että no niin Santeri, nyt, että näillä on muutenkin ja tuli huono mieli tosta, niin nyt älä nyt boostaa sitä. Oho. Niin sitten mä pidin sen sisälläni. Aika viisasta. Joo. Koska varmaan se halu sanoa sen, mä sanoin, oli aika iso. Niin, jep, koska sä sanoit. Jep, ja se osui siihen lappuun. Mutta aika hienoa, että se ei vaan tuulos, vaan sä voit käydä tommosen kelan sun päässä ja sit niinku olla sillä. Oi. Joo. Itsetietoinen ihminen. Joo, niin tollasia. Just noita mähän sanoin, niin niitä mä oon yrittänyt vähentää. Jos se tarve sanoo, toi on kyllä varmaan iso. Jep. Joo. Mulla tuli mieleen vähän purkkajuttu. Joo, miten se meni? Mä kysyin Ellalta, sekin oli pop-upissa just silleen, jengi on väsynyt siellä. Niin, mä kysyin Ellalta purkkaa. Ja sit mä menin ottaa sen repusta purkkaa. Ja sit se jotenkin lensi mun kädestä se purkkapussi. Ja 3 purkkaa lensi lattialle.
Mitä sä sanoit siinä kohtaa? En mä edes muista, mutta mä jotain Se on ärisin. Ai joo! Ihan kun se olisi ollut joku silleen, että mä olisin kaatanut koko purkkapussiin tai jotain, että koko maailma olisi loppunut tai jotain. Se oli niin dramaattinen, että ai joo! Sitten Helmi oli siihen takas vähän, Ella nyt ihan oikeesti. Se oli jotain, että nyt oli aika dramaattista. Sitten mä vaan, joo. Tai silleen, että se kanssa, että mä olin kanssa jotenkin, että mä en edes tajunnut sitä, että se oli ehkä vähän yliliioittelua sulta. Tai niinku, että mä olin vaan, joo. Joo, ihan perus. Mutta toi on just, mä oon yrittänyt vähentää tota. Tai et musta tuntuu, että mä oon pitkään pystynyt olemaan rauhallisempi. Mutta nyt kun on ollut paljon enemmän stressiä ja kaikkea, niin nyt mulla on alkanut tulee just noita. Ylivireystila. Ylivireystila on käynnissä. Ja just tuolla Oulussa, niin silleen, musta tuntuu, että kaikki ärisi vähän. Tai että niinku kaikki oli väsyneen, niin kaikki oli vähän. Jep. Mut joo, se on niinku ehkä suurin syy, tai suurin niinku merkki, mitä mä oon huomannut just, että mä oon stresseissä, koska mä oon vihasempi ja ärisen. Ja mä vihaan sitä. Tai että se ei oo kivaa äristä kelläkään. Joo, mä oon tajunnut niinku tässä, kun mä yritän estää, että mä en nyt uudestaan hyydy, niin niinku vapaapäivät, ne on niinku pakollisia. Nyt niitä ei ole hirveästi ollut, että mitä sille pakollisuudelle Milloin kävi. se on ollut viimeinen vapaapäivä, muistatko? No siis nyt kun mun piti kuvata tällä viikolla niitä videoita, niin mä en kuvannut niitä, niin mä oon sanonut niinku puoli vapaapäiviä. Niin se on silleen. Ei se ole vapaapäivä. Niin, Jossain niin. kohtaa sä puhuit silleen, että sä laitat kalenteriin vapaapäivät ja niinku päivät asioille, mitä sä Niin. teet. Onko se pysynyt siinä vai onko se niinku kadonnut kokonaan? No siis mä sanoin siitä, että mä huomasin, että se oli hyvä, että teki kalenteri, mutta jotenkin liian kirjaimellinen ei toiminut sitten kuitenkaan. Mutta silleen joo, mä kirjasin vapaapäivät, mutta meidän vapaapäivät niin kun sijoittu viikonloppuun, mutta nyt meillä alkoi tämmönen kiertue, niin ne lähti pois. Onnistunut. Niin sitten ei ole oikein onnistunut. Luuletteko, että sitten kun ei ole kiertuetta, niin sitten on ehkä vapaapäivä? Joo. Varmasti. Tai niin nyt kun mä katson mun kalenteriin, se näyttää tosi lupaavalta. Okei. Tai mä otan innossa. Ja kun se on niinku, me oltiin laitettu vapaapäiviä myös viikolle, mutta se on jotenkin niin vaikea pitää niitä siellä. Koska niinku, tulee niin helposti kaikkea. Niin. Ja ehkä just kun normaalit ihmiset on viikolla töissä, niin sitten tulee paljon sähköpostia ja tommosta. Tai että viikonloppu ei ehkä tuu samalla tavalla sähköpostia. Joo, mä ootan niin. innolla viikonloppuja. Joo, toi on totta. Niin sit se voi olla ehkä helpompi pitää vapaapäivää viikonloppuun. Niin, toi mä oon huomannut kanssa. Jep. Ja helposti myös käy silleen, että jos vaikka me ollaan laitettu maanantai vapaaksi, sit mä tiedänkin, että vitsi, että mulla pitäisi olla toi video valmiina torstaina, että mä pallotan sen nyt maanantaina. Että sit mun ei tarvitse tihke vääntää sitä siellä, niin sitten se vapaapäivä skippaantuu. Niin sit pikkuhiljaa, jos sä skippaat kaikki vapaapäivät, niin ei niistä ole mitään hyötyä. Mut joo, sitten tuli vielä mieleen tosta, että mikä mulla on vähentänyt sitä stressiä, niin mä mietin, että mikä mua stressaa, niin mulla oli yhdessä vaiheessa, mä teen niinku omia videoita, sitten Niko Esanttu-kanavaa, sitten vielä tein yhteistyötä tosi paljon, niin se yhteistyötä aina, se vaatii tosi paljon suunnittelua ja aikataulutusta ja deadlineja ja tälleen, niin oliko se tammikuussa, kun mä päätin, että mä en tee enää yhtään yhteistyötä. Oh my god. Niin nyt mä oon tehnyt, no siis heinäkuussa tein yhden. Niin oli mulla puolen vuoden tauko ja se niin kun helpotti, mut nyt mä koen, että mä oon taas, nyt voi ottaa vastaan taas. Onko sulla tullut niinku rahallista stressiä, kun sä et oo tehnyt niitä? Tuntuuko just siltä? Koska ne on kuitenkin aika monella silleen. Mutta toi on myös ihan super tilanne, että pystyy olemaan ilman niitä. Niin, no siis nyt mä voin sanoa, että nyt en oikein voi enää olla ilman niitä. Tai että nyt pitäisi vähän se ottaa. Joo, mutta toi on hyvä, että sä oot myös pystynyt sanoa ei, koska sulla on varmaan tullut niin paljon niitä, että haluatko tehdä. Ja onko sä ollut kaikkea vai ei? No joo. Ja sitten itse asiassa samalla kun mä ne TikTokit, kun yhteistyöt niin jätin, niin sit mä vähän niin kuin TikTokinkin siinä samassa niin kuin se jäi. Että mä en ole tehnyt TikTokia ollenkaan, niin se on helpottanut, että yksi alusta kokonaan vähän niin kuin unohtuu, että mä pystyn keskittymään asiaan YouTubeen. Niin, ja onhan se ihan sikana, mieti, että tosi monet tekee silleen YouTube, TikTok, IG, Snapchat ja sit jos on vielä monta kanavaa, niin sehän on ihan sikana. Kaikkea. Tai että se määrä, mikä pitää tuottaa sitä sisältöä, niin se on ihan hullu, niin ei ihme, että siihen menee niin aika paljon aikaa. Niin. Mulla on yksi ehkä, mikä teillä molemmilla, niin delegointi. Mm. Sulla on Juli, kenellä sä delegoit editoimista ja sulla on Emppu.
Et se varmaan auttaa aika paljon ehkä kalenteria. Kyllä. Tai ehkä se, että ei tarvitse tehdä kaikkea yksin. Niin, kyllä. Joo, se auttaa. Joo, sen mä oon kyllä huomannut, että se on ollut niinku vaikeeta mulla ja Helmillä molemmilla. Silleen, no Empulle antaa kyllä meidän Asserille niinku asioita on helppo, mutta silleen muille niin se tuntuu vaikealta. Kun on tottunut tekemään kaiken itse, niin sit se tuntuu tyhmältä antaa niiltä muille. Niin. Joo, mullakin toi Niko Santola, tää Sonia on meidän assistenttina töissä, niin se on kyllä niinku, se on pelastanut kyllä. Tai kun miksi mä kokonaan unohdin Sonia? Niin. Mä olin ihan duh. Et mä en yhtään, tai jotenkin viesteihin vastaaminen tuntuu välillä niinku tosi vaivaannuttavalta ja vaikealta. Varsinkin sähköpostit, kun on jotain tärkeitä asioita, niin Sonia on pelastanut siinä, että se vastaa niihin. Niin se on niinku lohkas kyllä ison ajan pois. Jep, sama. Tai silleen musta tuntuu, että me ei oltais pystytty tekemään puoliikaan meidän asioista ilman Emppua. Jep. Ja asioita ei olisi tapahtunut. Niin, jep. Tai et sit kun sä itse hoidat kaiken sen viestimisen, kaikki sähköpostit, sit vielä kuvaamisen, editoimisen, niin ethän sä kuvata. Ja se olisi unelma, että pystyisi vaan kuvata ja editoida. Niin sit se olisi niinku se, mitä sä oot halunnut alun perinkin tehdä. Niin sit sä voit vaan tehdä sitä. Joo, ja tohon mä siis nyt pyrin. Tai mä yritän miettiä, että mitä niin kuin mä sanoinkin, että mitä mä oikeasti haluan tehdä. Niin mä rakastan tehdä YouTube-videoita. Mä niin kuin tulevaisuudessa pyrin siihen, että mä niin kuin yhä enemmän ja enemmän keskittyisin vaan pelkästään siihen videoiden tekemiseen. Että nyt on ollut tosi paljon noita live-keikkojakin. Joo, ne on tosi kivoja, niitä on kiva tehdä, mutta ne vie aikaa. Ja energiaa. Aikaa ja energiaa tosi paljon. Ja tuntuu aina, että silleen, vaikka rakastaa tehdä keikkoja, niin sen jälkeen silleen kestää hetki palautuu. Ja sit sen aina unohtaa ja sit alkaa heti vaikka kuvaa tai tekee jotain. Niin. Ja silleen ei muista, että pitää hetki ehkä hengittää sen jälkeen. Jep. Onko vaikea antaa kontrollia jollekin toiselle? Tai niinku silleen, varsinkin kun on tälleen luova ala. Niin. Okei, ei enää niin vaikea, mutta on se välillä. Riippuu vähän asiasta. No, toi meidän Niko ja Santtu-kanava, se on jossain määrin järjestelmällisempää se tekeminen ja videot on silleen vähän niinku jossain määrin rutiininomaisia. Mutta toi mun oma Santerivili YouTube-kanava, niin se on mun luovuuden semmonen pesä. Niin siinä, sun baby. Niin, se on mun baby, niin mulla on niin vilkas mielikuvitus, että siinä mun on hankala antaa vähän. Kerro sun top tricks ja tips palautumiseen tai sun lempiasiat Top palautumiseen. 3. Okei. No, ulkoilu. Hyvä. Sitten tylsistyminen. Hyvä. Sitten 3. tekemällä semmoista asiaa, mitä sä niinku tykkää tehdä. Semmoinen niinku aivot narikkaa asia. Esim. Jollain se voi olla Fortnite, jollain se voi olla joku golf. Tänään muuten tulee Fortniteen uusi päivitys. Se on se ihan OG-mäppi. Joo. Oi. Pääsee vähän pelaamaan. Joo, niin semmoinen asia, että mikä niinku vie ajatukset pois. Esim. Mä tykkään katsoa elokuvia. Toi on hyvä. Ja treenaaminen mulla ainakin. Mut sit tossa on myös se, että pitää varoa, että se ei mene yli. Niin. Joo. Entä Maija? Ai mitä? Mitkä on sun top tricks palautumiseen? Pimpulan kävelyt, Fortnite. Fortnite on hypetetty. Musta me ei joka podijaksossa tuodaan ilmi Fortnite, sit me ollaan aina ihan anteeksi. Joo, Fortnitea tosiaan. Nyt me ollaan katsottu Mikon kanssa Game of Thronesia. Niin, no okei, me ollaan melkein jo katsottu se, mutta onneksi siitä on se spin-off-juttu, niin voi katsoa sen vielä perään, mutta... Eikö siinä ole ihan sikan jaksoja? Onko se eri? Siinä on 8 kautta. Eiku joo. Mut niin. Me nyt aloitetaan 8 kausi, niin. Okay. Mut joo, niin se on kivaa, kun me ollaan katsottu sitä yhdessä, niin se on semmoista kivaa. Mut joo. Joo, mä oon huomannut tosta, mulla tuli mieleen, nyt kun elää kämppiselämää, niin mun on ihan tosi paljon helpompi pysähtyä ja katsoa jotain sarjaa. Koska kun asun yksin, niin mä silleen en pystynyt, koska sit mä olin silleen, mun pitää tehdä jotain muuta.
Niin nyt kun Okei. mä katon jonkun kaa yhdessä, niin se on ihan sikakivaa. Niin joo, totta. Et sit joku Joo, on ihan, joo, no niin, siinä. Nyt Joo. katsotaan. Joo, ja sit mä en Mm. niinku voi lähteä säätämään jotain muuta, totta. koska sit mä haluan katsoa sitä, kun mä oon siinä. Joo, toi on kyllä hyvä. Ja pystyn Laita. samaistumaan pimpulakävelyihin Mm. ilman pimpulaa Candy kanssa, koska se on Mm. ihanaa kävellä tuolla luonnossa sen koiran kanssa. Ihan parasta. Ja Fortnite. Mm. Mut siitä mä myös huomaan, että mä en oo kerinyt lepää, kun mä en oo pelannut Fortnitea Joo. kuukauteen. Joo, toi on niinku iso Kahteen. merkki. Jep. Niinpä. Iso Fortnite on, Tosi iso Fortnite on merkki. jaksamisen se mittari. On, jos ei kerkeä. Oikeesti, jos ei kerkeä tekee asioita, mitä tykkää tehdä, niin sit tietää, että on kiire. Mm. Totta. Mulla ei oo kiire. Se kerkeet pelaa. Joo. Ja pistää päivittyy, kun pääsee kotiin. Joo. Mm. Kyllä. Joo. Niin, oliko sulla vielä jotain? Me vähän vaihdettiin toi kysymys, mutta jos sulla on jotain, niin antaa tulla. Ai mitä? Jotain vaan. Onko se jotain, mitä sä haluat kertoa maailmalle? Nyt sä voit puhua YouTubesta ja jääkiekosta ja Ryan Trahanista. Jos sulla on joku Oi juttu. vitsi. Kattokaa YouTubea, Toi on hyvin sanottu. mieluummin kuin TikTokia. Jep. Ei muuta oikeesti. Samaa mieltä. Se on hyvä paikka. Kyllä. Siinä oli meidän tämän päivän jakso. Kiitos Santeri, Vili. Kiitos. Seuratkaa Santeri Viliä kaikkialla Santeri Vili. Eiku mitä, mikä sä oot? Santust, Santeri Vili. Jotain sinne suuntaan. Jotain tollasta. Mm. Löydätte kyllä. Sitten seuratkaa Solmussa podcast, IG:ssä ja TikTokissa ja YouTubessa ja jossakin. Ei muuta. Ja. Ja ai niin, meillä pystyy nykyään lähettämään ääniviestejä. Silleen, Oho. jokaisessa jaksossa on sellainen linkki, niin sä pääset lähettämään meille ääniviesti, niin sit me voidaan laittaa se näihin jaksoihin. Niin voitte tehdä niin. Joo. Ja myös meillä on nykyään sellainen tilausjuttu, että jos sä haluat kuunnella meidän 2 ekaa kautta ja uusia sinne extra-jaksoja, niin sit voit olla tilaaja. Tällä viikolla tuli uusi extra-jakso. Eka Missä me semmoinen. ollaan extra solmussa. Joo, niin. Kuullaan siellä ja ensi viikolla. Kiitos. Kiitos. Hei. Kiitos.